Heität silleen kaariroikkuja sinne. Hyvä. Paikka. Joo. Nouda. Hyvä. Heität seuraavat sinne vähän taaemmaksi. Hyvä. Kiitos. Hienosti. Mä otan ohjauksen nyt väliin. Eteen. Hyvä. Hieno. Kiitos. Hyvä. Ylälailla. Siellä on vielä yksi. Otetaan nyt täältä ensin. Sivulle. Hyvä. Mä otan pikkuhetken, että se rauhoittuu. Heitä nyt sinne taakse. Ymmärrätkö, että heitä siihen samaan koloon. Heitä niiden risukkojen vähän taakse tai siihen reunaan. Ihan viistoreunaan. Paikka. Valmis. Nouda. Hyvä. Samanlainen heität seuraavan vielä pitemmälle sinne. Hyvä. Kiitos. Hienoa. Hyvä. Hienosti. No niin. Ja otan tähän väliin vielä ohjauksia. Onko sulla monta damia siellä? Joo. Sen jälkeen. Joo. Seuraan. Eteen. Hyvä! Hienoa! Kiitos, hyvä. Hieno poika, hyvä. Hienosti. No niin. Jatketaan. Hyvä. Sivulle. Hyvä. Otetaan minuutti 2 pikkusen rauhoittua. Ja samanlainen, mutta heitä niin kuin enempi vielä sitten sinne takapuolelle. Ja vielä pitemmälle saa lentää tänne, jos haluaa, niin kuin heti sinne risukkoon. Hyvä. Paikka. Valmis. Nouda. Hyvä! Nyt joutuu käyttämään nokkaansa. Hyvä! Hieno! Hyvä poika! Hieno! Hienosti. Kiitos. Oli hieno. Hyvä. Hieno poika. No niin. Hyvä. Kunnon. Hyvä. Hyvä. Tehdäänpä semmonen juttu, että vaihdetaan kohta. Kävele tänne päin ja heitä tuohon risukkoon tonne kauaksi. Mä teen semmoset, että mä otan muutaman metrin taaksepäin tästä. Mä otan muutaman metrin taaksepäin tästä. Hyvä, seuraa. Hyvä. Hienosti.
sivulle. Hyvä. Mene vähän tuonnemmaksi ja heität siihen tiuhaa risukkoon sinne taakse. Siihen sinun kohdalla olevat suoraan. Se, näetkö sä siinä vasemmalla takana? Se risukko, niin sinne taakse vähän niinku, menet vähän oikealle vielä. Ja heität sen niinku, se käy se risukko yllällä siihen keskelle sinne taaemmaksi vähän tippuu. Hyvä. Paikka. Valmis. Noudata. Se on hyvä. Ei tarvi enempää. Kato. Ei tarvi. Loistavaa! Hyvä! Hieno! Hieno poika! No, hieno! Hyvä! Mikä sulla oli? Kiitos! No niin, siinä oli. Hyvä! Hyvä! Tuossa vielä. Siinä on vielä. No niin. Kiitos! Hyvä! Hieno! Hieno poika! Hyvä! Kiitos! Hyvä! Hyvä! Vapaa!